Hei! Pidätkö leffoista? Tiedätkö, mistä saat uusimmat elokuvat sen jälkeen, kun ne ovat olleet leffateatterissa? No, saat ne täältä. Voit sekä ostaa että vuokrata elokuvia, mutta jos ostat, voit katsoa uusimpia leffoja ennen muita. Osta omaksi ja katso missä vain. Telkkarista, älypuhelimella, tietokoneella ja tabletilla. Ja tiedätkö mitä? Se on todella helppoa. Vain yksi klikkaus ja sitten voit katsoa leffojasi yhä uudelleen ja uudelleen. Osta elokuvia digitaalisena.